Mä näin unen maailmasta ilman sua. Pihamaalla istui koira lokakuun. Aivan liikkumatta silmät porttiin naulittuina niin kuin odottaen jonkun kohta saapuvan. Mä vain kannoin kesän ulkovarastoon. Annoin tuulen viedä lehdet pudonneen. Mut lehdet lemuksen se jätti lammen pintaan pinttyneet. Kuin rippeet vanhan tilkkutäkin. Mä näin unen liian toden tuntuisen. Ja heräsin sun viereen aamun hämärään. Ja sä kysyit kuinka voin, kysyit vaikka tiedätkin. Pointini on aina mua paremmin. Maailma ilman sua ois pitkä. Sänkipeltojen, joiden ulapoita harmaa aikaroiden siivet viistäis kevein hipaisuin. Maailmassa ilman sua. Jos mä se on aina ihan yhtä hankalaa. Mä näen aina miehen saman pihatalveen valmistavan, joka elää kovin vähän kerrallaan. Maailma ilman sua ois pitkä lokakuu. Syksyn himmentämä taivas yllä sänkipelto.